Onko totta, mitä tänään lehdessä lukee? Aivan varmaa on, että Tanska on julistanut sodan. Sitä kaikesta muusta on hyvin vaikea sanoa mitään, mutta jotakin perää siinä kyllä on. Kuningas oli kynin kartanossa. Itäpuolella venäläiset, länsipuolella oma armeijansa ilmikapinassa. 108 upseeria oli laskenut aseensa kuninkaan jalkoihin ja sanoutuvat irti uskollisuudestaan. Puhutaan Anjalan miesten vanginen kuninkaan. Silloin kuningas epätoivossaan pakeni Helsingin Turun kautta Ahvenanmarran poikki. Siihen saakka tiedot ovat luotettavia. Sota oli laiton, tykkänä vastoin perustuslakia. Muutenkin mieletön. Niin, sen voi sanoa. Armfelt suosikki kuuluu ehdottaneen sotaa viimeisenä keinona kuninkaan huonojen raha-asioiden korvaamiseksi ja parantamiseksi. Ylitallimestari Munk tulossa tänne. Se kamala ihminen. Maksaisin viimeisistä kirjoista. Vaikka en oikeastaan tiedä miksi. Auki leikattuja kappaleita, kärpäsen likaa joka 5. lehdellä. Pirumonen kirjapaino herralla on. Jos herra ylitallimestari katsoo kärsinänsä vääryyttä, niin... Suu poikki. Ja jos seuraavalla kerralla lähetätte laskun ennen kuin 6 kuukauden kuluttua, potkin lähetin ulos. No, olkaa hyvä. Suokaa anteeksi, herra baroni, mutta me emme voi vastaanottaa venäläisiä seteleitä. Mitä pirua? Onko setelissä jotakin vikaa? On siinä pieni vika. Seteli on väärä. Kun ei ole sen kummempi henkilö kuin herra, pitäisi tietää huutia ja valita sanansa. Hyvä on! Jos ei herra huoli seteliä, herra saa olla ilman. Anteeksi, hyvät herrat, jos keskeytän vilkkaan keskustelun, mutta kun isänmaa on vaarassa. Mitä? Mitä paroni Petli sanoo? Kerrotaan kuninkaan Pajanin armeijasta ja olevan nyt vangittuna Porvoossa. Vangittuna? Niin kerrotaan. Aurinko on siis laskenut ja jotkut joutuvat varjoon. Onko hänet ehkä syösty vallasta? Todennäköisesti. Hän kukistui tekoonsa. Lähettäkää lasku, niin saatte maksun käyvässä rahassa. Hyvästi, herra Holmberg. Hyvästi, hyvä herra. Komedia on päättynyt. Ei vielä. Eikö se siis ollut totta, mitä herra baroni sanoi? Totta oli, että niin kerrotaan, mutta eihän munkin tarvitse tietää, että huhu on väärä. Saankaan kirjoittaa kirjeen. Mikä seteli se oli? Väärä ruppula. Yksi niitä, joita kuningas ja Munk painattavat Drottningholmassa, joita he sitten kaupittelevat Suomessa. Eikä lainkaan hävetä. Ei hävetä. Kun seurataan Fredrik Suuren esimerkkiä, hänen, joka keksi ruveta käymään sotia väärällä rahalla. Ei hävetä teidän luutnantti Taavista Hovisaarnaa ja hänen raha-asioidensa parantamiseksi. Ei hävetä myydä papin virkoja. Schröderheim möi hiljattain Vermlannin lihavimman kirkkoherrakunnan saadakseen Rykmetin soittokunnalle kultakalunoita. Lähettiläiden pelivelat maksetaan valtion varoista. Ja viinaveroja käytetään hovin rakastajattarille. Joo. Ovatko herrat muuten kuulleet, että Ranskan säädyt on kutsuttu koolle Pariisiin? Ei. Että Washington on nimitetty Amerikan tasavallan presidentiksi. Emme. Maailmassa tapahtuu paljon asioita nykyään. Säätypäivien kutsuminen Pariisiin. Ja markisi Mirabeau on nimitetty yleisneuvostoon. Paroni Peklin kuuluu olevan täällä. Pitää paikkansa. Siinähän on. Minä ja paroni de Geer kysymme, missä on kuningas? No sodassa tietysti. No, mutta Peklinhan on levittänyt tietoa, että majesteetti on... Ei, kyllä se on pelkkää olla ruokaa, en minä tiedä mitään. Ja jos mä tietäisinkin, minä pitäisin visusti suuni kiinni. Aina minut sotketaan näihin juttuihin. Oletteko te, herra Holmberg, kuullut jotakin? Minä en ole kuullut mitään. Onko täällä hallitusmuotoa kaupan? Se on myytävänä. Kaikki myydään. Hallitusmuodot, vallanperimyssäännöt, marssalkan sauvat ja piispan hiipat. Onko tämä apulainen? On. Hän avustaa kaikissa vastaehdotuksissa, kaikissa salajuonissa, kaikissa vehkeilyissä. Ihanko totta? Onko se Ulsson? Oletko sinä täällä Tukholmassa? Olen, herra Kreivi. Tällä tavalla, kun sinä hoitelet vuokratilaisia taloa, niin ota myssy päästäsi. Ei ole myssiä enää, hattuja vain.
Mitäs sinä hallitusmuodolla teet? Pysy kotona navetassa, siellä on sinun hallituksesi. Niin, siltä voi tuntua tietenkin. Ja voihan sitä eläinten parissa kyllä harjoitella. Sinusta on tullut kovin suuri suinenulle. Oletko juonut viinaa aamiaisella? Viinaa emme saaneet. Mutta viiniä oli kyllä niin, että riitti. Minä lyön vetoa, että haluat aamiaisella valtiosihteerin luona hänen, joka hoitaa valtiopäivämies vaalit. Tuleeko hänestä valtiopäivämies? Ei tule. Tietääkö Peklin senkin? Ei tule, koska hän on jo. Ulle Olsson, vuokraajani. Niin, oli kerran talonpoika, jonka nimi oli Olof Håkansson. Hänestä tuli valtiopäivämies ja säätynsä puhemies. Ja kun hän kuoli, haudattiin hänet Riddarholman kirkkoon. Ja koska hän oli läheisissä suhteessa maamarsalkka Axel von Ferseniin, hautaus tapahtui Fersenin hautaholvissa. No ne oli niitä aikoja. Onkos täällä aateliston etuoikeuksia? Kyllä. Mitäs sinä aateliston etuoikeuksilla teet? Niin kas me aiomme tehdä erinäisiä muutoksia. Tule, Fersen, tule. Voivatko herrat sanoa minulle, miksi ei talonpoika saa ostaa herrojen maata? Eikös multa ole samaa, lanta samaa ja rahat samoja? Ehkäpä ihmisten laita on samoin kuin lannankin. Samaa sontaa kaikki tyyli. Tule, Fersen, tule. Suomesta saapuu Aukserien laivaan laskenut ankkuriin. Menen sylkemään heitä vasten kasvoja. Onko täällä mitään teologiaa? Ei, sitä meillä ei ole. Luutnantit on. Pappistutkintoa vartenko lukemassa? Onko totta, että hänestä tulee hovisaarnaaja? Mitä minua sille mahtaa? Mennään tapaamaan kotiin palaavia upseereita. Paroni Peklin kirjoittaa kai aina kirjeitä. No melkein aina. Kenelle hän kirjoittaa niin paljon? No ystäville tietysti, ja vihollisille myös. Haluatteko nähdä, mitä olen nyt kirjoittanut? Ei minulla ole mitään salaisuuksia. Kiitos, se on tarpeetonta. No, varsinkin kun kirjeen saaja astuu kohta ovesta sisään. En minä ole mikään selvänäkijä. Näin hänen kulkevan ikkunan ohitse. Kuka hän oli? Teurastaja ja ratsumestari porvariston ratsojoukoissa. Nungström. Joka pitää vartiota henkivartioston poissa ollessa. Jaa. Mainiota. Kuninkaan henkivartija siis. Päivää, valtiopäivämies. Päivää. No täälläkö ollaan? Täällä. Täällähän me kaikki tavataan niin kuin nahkurin orsilla. Päivää, toveri. Älä kajoa minuun. En ole mikään teurastajan toveri. Ehkä ei. Mutta luutnantti on pienempi herra kuin ratsumestari. Ja esimiestä tervehditään sotilaallisen tapaan. Sotilaallisella tavalla saisit nyt miekan rintaasi, mutta minulla on muuta mielessä. Kenraali Peklin pyytää ratsumestari Nungströmiä unohtamaan etiketit tänä päivänä. Mutta joka loukkaa kuningaan univormua, loukkaa majesteetti. Mitä väliä sillä on? Kuinka herras? Mitä ei kai, tämä ole vain mikään poliisikuulustelu. Menkää rantaan pitämään rahvas kurissa, kun upseerit nousevat maihin. Ne kavaltajat ovat jo nousseet maihin ja saaneet ansaitsemansa vastaanoton. Kuulkaapas, ratsumestari, minä juuri tässä järjestän juhlapäivällisiä kuninkaan kotiintulon kunniaksi. Ehkä saan merkitä ratsumestarinkin nimen luetteloon. No, riippuu seurasta. Joo, tässä on luettelo, olkaa hyvä ja katsokaa. Baroni Karl Fredrik Ehrensvärd. Hyvä nimi. Christopher Egidius von Hartmannsdorf. Kelpaa. Kreivi Tuure Johan Pielke. Kiitos kunniasta. Jakob von Engeström. No, käynee laatuun. Adolf Ludwig Ripping. No hyvä. Klaus Fredrik Huur. Kustaan ystävän poika, mainiota. Karl Pontus Liljehuur, eversti luutnant. Ja sitten tässä on Jakob Johan Ankaström. En tunne. Kyllä voin olla mukana. Hyvä on, kirjoittakaa nimenne. Ai tähänkö? Joo, siihen. Kiitos. Jaa, ehkäpä valtiopäivämiestäkin haluttaa olla mukana juhlassa.
Miksei? Tulee olemaan hauskaa nähdä kuningas Kustaan. Tosi ystävät koolla. Oikein hauskaa. Kyllä, kirjoittakaa nimenne vaan paperiin. Pitääkö minun kirjoittaa nimeni paperiin? Minun? Tietysti. No, mutta enhän minä osaa kirjoittaa. Ehkä kenraali tekee sen minun Herra puolestani. Jumala, en minä koskaan kirjoita toisten nimiä. No minä vielä vähemmän. Jos minä pidän valtiopäivämiehen kädestä kiinni. Ei se näyttäisi niin pahalta. Kenraali kirjoittaa vain. Kyllä minä nimestäni vastaan ja tulen varmasti. Ihan varmasti. No hyvä, minä kirjoitan. Hyvästi, hyvät herrat, virka kutsuu. Onko kapina silloinkaan ihan vangitsee minut? Ei vielä. Hyvästi. No niin, sillä. Selvä. Minä sanon hyvästi valtiopäivämiehelle ja tervetuloa juhlaan. Hyvästi sitten, kenraali. Mainio juttu, että kerrankin saimme tavata. Se vasta oli hauskaa. Järkyttyneet kuulevaiset, jotka sekasorron ja kurjuuden upeasta Baabelista ovat paineet luontoon, pääsevät vähitellen vallalle. Pahantekijä roistoo vain se, joka julkeasti ja ilmeisesti estää inhimillistä onnea. Suojelee ja korottaa hulluja ja roistoja, osoittaa avoimessa ja selvässä teossa, että mikään ei ole hänelle oikein eikä pyhää. Tuopa on kamala ihminen. Eikö ole jo aika, että heidät kukistetaan? Se on välttämätöntä. Ihmiskuntaa ei voi enää polkea. Mielettömyys on liian suuri. He eivät voi enää hallita tätä maata. Amen. Champio! Champio-kortit. Kuka niitä tarvitsee? Rova Skroderhem. Muutineekeri. Miksi he riat mustaa veljesi? Eikö ole hän vaimusta syntynyt? Eikö ole hänellä ihmisoikeuksia niin kuin sinulla ja minulla? Tietääkö maisteri, kuka minä olen? Sinä olet ihmislapsi, joka sattumalta on syntynyt tähän maailmaan valkoisena kasvoiltaan. Mene luonnonlapsi ja ole ylpeä syntyperästäsi, mutta älä kerskaa. Iloitse sielussasi, että olet syntynyt aikana, jolloin veljesi... Se kuningas on Murjaani. Majesteetti kuningas on tuli maihin Gristlehan ja hän odotetaan Naagassa hetki päässä. Kiitos tiedonannosta vaadin. Hei, Almari! Ankastrom sai syytteen majesteettirikoksesta. Miksi herran nimessä? Hän hurrasi kotiin palaville upseerille keskellä laituria. Ja kansa sylki isänmaanpettureita. Ankastrom ei koskaan osaa hillitä itseään. Olkaa varovainen, Paadin kuuntelee. Ja hän vakoilee Lilensparrelle. Kas tässä Paadin kortit? Pelatkaa hienosti nyt. Peli selvä olkoon, peli selvä olkoon, peli selvä olkoon. Ja sanotaan, että paroni de Geer tarjosi Anila-miehelle suojelustaan. Mutta kansanjoukko hyökkäsi niin kimppuunsa ja kaatoi hänet. Färsen? Hän pysyi loitolla. Hestes kuin Jägerholm tuomitaan varmankin kuolemaan. Niin sanotaan. Oi hyvänen aika, mitähän tästä kaikesta vielä tulee? Liljesparre itse. Sulkekaa myymälä. Kaikki myymälät on suljettava. Kaupungissa on kapina. Heti kohta, herra poliisimestari. Ja maisteri Tuurilt hillitköön kielensä, muuten hän saa matkustaa ulkomaille. Mene, Liktori, ja ilmoita herrallesi, että olet nähnyt Tuumas Tuurildin Jean-Jacques Rousseaun rintakuvan edessä. Herrasi, jolla on yhtä paljon neroa kuin sinulta puuttuu järkeä, tietää silloin, mitä maailmalla on odotettavissa. Voisi mennä rauhassa kuolemaan, ellei mielestäni nyt juuri kannattaisi elää. Sulkekaa heti. Nyt munkki pelkää. En, mutta en ole leikkituulella. Niin sanoi Struenseekin, kun häneltä piti vietämän pää. Tuo nyt oli liian raaka. Mun kodi hieno nykyään, mutta hän on ollutkin hallitsijana nyt. Mitäs tuntui? Hallitsijana. No, hän on istunut väliaikaisessa hallituksessa. No niin olen. Onko se totta, Armfeld? Aiko siellä hovissa aina kysytään, onko se totta? Se kai johtuu siitä, että täällä valehdellaan niin hirveästi.
Totuuden todistaja Armfelt ei valehtele koskaan, vai mitä? No ei koskaan, se nyt on ehkä vähän liikaa sanottu. Onkohan väkeä pyrkimässä vastaanotolle? Täysi huone. Selviääkö kuningas tästä? Hän selviää kyllä, kun hän saa tietää tilanteen. Tutkii maata, tiedustelee vihollisen asemat. Ehkäpä Munk tietää tilanteen. Tämä on eriskummallisinta, missä olen ollut mukana. Talonpojat ja porvaristo ovat aristokraatteja, ja ylhäisaatelisto muodostaa demokraattisen opposition. Täysin väärin. Alemmat säädyt ovat demokraattia, niin kuin kuningaskin, jota he äänestävät. Aatelisto on aristokraattinen, niin kuin aina. No mikä Armfelt sitten on? Mikäs Munk sitten on? No ja mikä minä olen, piru tietää. Mitähän kuningas tekee tällä hetkellä? Kuningas vaihtaa vaatteita. Tavatakseen kuningattaren ja muutkin. Niin. Tämän Tanskan sodan seurauksethan ovat ikäviä kuninkaalliston puolisuuden hyvien suhteiden kannalta. Niin. Tanskan kuninkaan tytär. Meidän armollinen kuningattaremme voi kai vaivoin pysyä puolueettomana, kun hänen isänmaansa on julistanut sodan meidän kuningastamme vastaan. Se on pulmallinen tilanne, jonka minä jätän munkin selvitettäväksi. Ystävyys, jolla hänen majestettinsa kuningatar on suvannut kunnioittaa minua, ei anna mitään takeita siitä, että välitys tässä asiassa voisi On aina vaikeata mennä aviopuolisoiden väliin. Ja munkin ei pidä liiaksi luottaa kuningattaren ystävyyteen. Ei tarvita mitään muuta kuin, että aviopuolisot tekevät sovinnon, niin Munk teurastetaan sovitusuhriksi. No, ei nyt sentään. No niin, minä en sano mitään, mutta nyt kun huhu kuninkaamme avioerosta taas on nostanut päätään, niin... Avioerosta? Aivan niin. Niin kuin tiedetään, on kuningas kerran aloittanut avioeroneuvottelut. Nyt voi kuningatar tehdä aloitteen. Ja silloin loppuvat kuninkaamme perimysvaatimukset Tanskan valtaistuimeen. Minä varoitan teitä, älkää kompromettoiko sydämenne valtiatarta. Vastaanotto on päättynyt. Come on! Diablo, tekö annatte vastaanoton vai minä? Minä, Ali. Minulla on kunnia lähettää todistajani isolta puutarhakadulle. Ei! Lähettäkää ne Tukholmaan kuninkaalliseen linnaan, missä minä tätä nykyään asun. Kuninkaan linnassa? Aivan niin. Kuningattaremme tyhjässä huoneistossa. Tjä! No Massa, oletko nähnyt pappasi tänään? Mutta josta Maurits Armfelt. Oletko saanut haukia koukkuusi? En. Koukut ei ollut aivan niin koukkuinen kuin piti. Koukut eivät yleensä ole niin koukkuisia kuin niiden pitäisi olla. Anteeksi, herra paroni, mutta puistossa on väkeä. Potkikaa pois. Paroni Armfelt. Oletko nähnyt hänen majesteettiaan tänään? Hänen majesteettinsa tulee kohta. No, hävitkäsitkö? Kadotkaa, menkää. Minä odotan hänen majestettiaan kuningasta. Paljon mahdollista, mutta hänen majesteettinsa odottaa minua. Näyttäkää herra Struenselle tie. Mikä tie? Varbergin linnaan. Linnaan? Miksi? Siksi, että herra paronia syytetään eräässä lehdessä tietenkin siitä, että olette yrittänyt Holmbergin kirjakaupassa tökerösti tyrkyttää väärää rahaa. Se on vale! Ai niin, onko totta, että se myöskin on vale? Kas niin, nyt hänestä päästiin. No vaadin, raportti. Herra paroni. Menkää. Holmbergin kirjakaupassa se siis tapahtui. Niin, herra paroni. Mutta mitä tapahtuu, sitä en oikein tiedä. Näkyykö kenraali Pekliiniä siellä? Kenraali istui siellä järjestämässä kuninkaan tulon kunniaksi päivälliskutseja, joille ilmoittauduttiin. Sepä merkillistä. No entä, tunsitko muita osanottajia? Näin vain ratsumestari Nuströmin ja talonpoika Olof Olssonin kirjoittavan nimensä luetteloon. Merkillistä. On siis kuitenkin olemassa luettelo. Toimita se tänne. Helppoa sanoa. Toimittaisin sen kyllä, jos se olisi jossakin toisessa taskussa kuin kenraali Pekliini. No yritä, se on pirun mieheksi kyllä se Pekliin. No eikö mikään muu nimi jäänyt mieleesi? Odottakaas. Kyllä yksi vielä, mutta saatoinhan kuulla väärin. No sano, aina siitä voi saada jonkun langan pään. Kapteeni Ankarström. Ennestään syytetty niin, että se on selvä. Teurastaja Nordström porvaristosta ja Olof Olsson. Kenraali Pekliinin kanssa. Mitä se tahtoo sanoa? Kuninkaan parhaat ystävät hänen pahimman vihamiehensä kanssa. No mene nyt, Baadin, ja pidä silmäsi auki. Onko se kuningas? Hänen majesteettinsa, Tuleeko hän yksin? hänen majesteettinsa tulee yksin. Tämä vaikuttaa pahalta, rakas Armfelt, mutta kyllä minä tästä selviän. Kunhan pääsen vain kirjoituspöydän ääreen ja saan sulan käteeni. Nyt lennän.
Kynän tai kirjoitusneulan ei miekkaa. No sano, mitä siis on esityslistalla? Alfred, älä istu noin, jos joku tulee. Oi, kukaan tulee. Voit teroittaa nämä puhuessani. No, mistä aloitan? Alusta. Mitä se on? Vuorosana, Alfred. Anjala miehet. Aivan oikein. Ja kun alkuun pääsee, jatkuu kaikki sitten niin kuin näiselmässä. No, Anjala miehet. Sotaoikeus on tuominnut tusinan heistä mestattavaksi. Hestes kun ennen kaikkea, no mikäpä siinä. Mutta kun 57 muuta on tuomittu ammuttaviksi. No ammu heidät sitten. En minä voi olla vailla 57 upseeria, kun tanskalaiset ovat Göteborgin edustalla. No anna ylennys aatelittomille aliupseereille, niin saat keskiluokan puolelle. Ja koko tuo siunattu aliupseerikysymys on poissa päiväjärjestyksestä. Se on vasta hallitusmuoto. Hallitusmuoto on siis muutettava. Sitä muutettiin aivan äsken. No siinäpä ennakkotapaus tälle kerralle. Älä ole kyynillinen, Alfred. No minä olen tosissani. Teit virheen, kun aloitit sodan Venäjää vastaan muuttamalla perustuslakia. Nyt kun kaikki osoittavat sormellaan tuota virhettä, joka oikeastaan oli vain muodollinen. Koita muuttaa perustuslaki. Tempaa pois tuo hyökkäyssota-sana, niin saat koko tuo turhan puheen pyramidin luhistumaan. Muuttaa ja muuttaa ja muuttaa. Mitenkä se nyt tapahtuisi? No ensin koitetaan laillista tietä, aatelittomia säätiön avulla. Schröder hän hoitaa papit, Anders Lidberg talonpojat, sihteeri Ahlman talonpojat ja Anders Lidberg porvaristo. Ahlman! No niin, hän on aika pukari. Hän uhkaa poliisilla, elleivät kirjoita nimeä. Vapaa kansa, niin. No niin, no elleikään laillista tietä, niin on käytävä laitonta. Ei enää toista kertaa. Einmal ist keinmal, zweimal das ist was. Ei koskaan enää. No entäpä jos sinut pakotetaan? Ai, kuka minut pakottaa? No esimerkiksi salaliitto. Siinäkö sinä taas No olet? siinä me olemme taas, mutta sinä et usko salaliittoon, vaikka juuri olet nähnyt Anjalan. No kuka nyt vehkeilisi? Sanoppa muuta. Ihmetystä herättää kuitenkin, että Olof Olsson ja teurastaja Nordström ovat enemmän kuin epäilyksen alaisia. No mitä se nyt sitten merkitsee? Sitä, että sinä et voi luottaa kehenkään. Olsson. Ja minä olen juuri tehnyt Olssonista valtiopäivämiehen. Pitääkseni Färsenin korissa. Mitä tämä tahtoo sanoa? Sitä, että me liikumme yksiöisellä jäällä, joka milloin tahansa voi murtua. No, jättäkäämme nyt salaliitto ja siirtykäämme Tanskan sotaan. No se on jo loppumaisillaan. Mitä tämä puhe on, Alfred? Sitä, että Englannin ja Preussin lähettiläät uhkaavat Tanskaa. Siispä tämä sota käydään diplomaattista tietä. Mutta silloin minä olen hukassa. Alfred, sinä tiedät, minä tarvitsin tämän sodan. Kuka on nyt tehnyt minulle tämän? No, olosuhteet. Minä olen hukassa, Alfred. Kuinka sinä voisit käydä sotaa ilman armeijaa, upseerit kapinassa? Minulla oli suunnitelma. Näytelmäkappaleeseen. Ush. Tuoko taalalaisia koskeva? No niin. No se nyt juuri on teatteria, jos mikä. Luuletko, että nuo nahjukset Norrmalmin torin suuren taalalaistanssin jälkeen liikauttavat sormeankaan kuninkaan hyväksi? Kuule, minä tiedän, että he tekevät sen. Armeijan petollisuus on järkyttänyt heitä. Jos minä tulen sinne. Missä puvussa? Mitä? Kustaa Vaasana. Se nyt juuri ainakin on teatteria. Sitä eivät taalaimiehet ymmärrä. Siirtykäämme seuraavaan kohtaan. Se on kuningatar. Ei. Kuningattaresta ei puhuta. No Rova Schröderheimista sitten. Ja Rova Schröderheim, niin. Kuule, hän on taaskin levittänyt ilkeämielistä häväistyskirjoitusta minusta. Nyt hän saa luvan langeta polvilleen. Hänellä on kyllä taipumus langeta, mutta ei nyt juuri polvilleen. No, ja nyt hänen on kukistuttava. Ja karkoitettava hovista ensi aluksi. Jaha, no kuinka se tapahtuu? Tällä tavoin. Yleinen mielipide, tunnetko sen? Niin. Yleinen mielipide ei voi sallia, että kuninkaan valtiosihteeri viettää häpeällistä yhdyselämää liehakkonaisen kanssa, joka sekaantuu hallitusasioihin ja on yhteydessä valtion vihollisiin. Sen vuoksi Eelis saa nyt luvan erota. Piru parka, silloin hän pakahtuu. Ja pakahtukoon vaan, mutta valtiosihteeri niin ei saa olla naurettava. Naurettava näinä aikoin. Apropos yleinen mielipide. Ne? Munk oli äsken tässä. Munk. No, mitä hän tahtoo? Hän on huolissaan sen venäläisen rahan vuoksi, jota hän yrittää tökerösti tyrkyttää Tukholmassa. Tukholmassa? Venäjän ruplat oli tarkoitettu Venäjän sotaa varten. Munk on nauta. No jotain semmoista minäkin vihjasin. Kuule, minä olen kyllästynyt hänen. Alfred, voitko laitontaa No hänen? minä tein sen ja minä pelästytin hänet tiehensä. Mitä muuten Ankarström on tehnyt, kun häntäkin on syytetty? Ankarström? Niin. Miksi puhut hänestä nyt? No siksi Juuri vain, nyt. että minä olen sattunut puhumaan hänestä kerran ennenkin tänään. Mitä hän on tehnyt? Hän on julkisella kadulla osoittanut mieltään kapinoitsijan hyväksi. Sen hän on tehnyt. Hänen appensa on Venäjän palveluksessa. Koko mies on epäilyksen alainen. Anna minulle vastaanottoluettelo. Puhuessamme kuluu aikaa. Ihmiset ajattelevat ja toimivat, ajatuksia syntyy ja ne luovat tekoja.
joka ensin on ehtinyt valmiiksi, on voittanut pelin. Minä olen kohta valmis. Ahvet, mene puutarhaan vähäksi aikaa, mutta odota määräyksiäni. Minun täytyy nyt saada kerätä ajatuksiani. Jätä minut. Minä jätän sinut kohtalollesi. Paroni Taube saa tulla. Kas vaan, valmiina jo. Vihittykin, papiksi tarkoitan. Teidän majesteettinen. Hyvä, valmistaudu sitten seuraamaan minua taalaimaahan. Hyvästi. Minulla on kiire, minulla on kiire. Valtiosihteeri Schröderheim. Tule lähemmäksi, Elis, tule. Ettei kukaan kuule, katso, kaikki kuuntelevat tässä talossa. Näitkö Arnfeltin? Hän nousi portaita juuri äsken. Tuonne ylös. Aivan niin, teidän majesteetti. Oh, ja minä pyysin häntä menemään puutarhaan. Siinä on nähty Bellum omnium inter omnes. No Elis, kuuntele nyt. Nyt menet Englannin ja Pricein lähettiläiden luo. Ja pyydät heitä taikka uhkaat, jos niikseen tulee. Koitat saada heitä nyt olemaan vaikuttamatta Tanskaan ennen kuin minä olen kerännyt joukkoja. Oletko ymmärtänyt? Kyllä, teidän majesteetti. Muista tehdä tämä nyt. Se on jo kiire, ymmärrätkö? No? Oletko kuullut salaliitosta? Kyllä olen, teidän majesteetti. Mitä arvelet siitä? Liljespare tietää siitä. Niin, hän ei ole herkkäuskoinen, niin. Ja tarkoituksena on tietysti kuninkaan vallan rajoittaminen, vai? Aivan niin, teidän majesteetti. Silloin minä lähden taalaimaahan keräämään joukkoja. Vihollista vastaan, tanskalaisia vastaan ymmärrätkö, jotka ovat Göteborgin edustalla. Niin no. Saat sitten ymmärtää aivan mitä haluat, mutta muista, että olet vaiti. Kolmanneksi, Elis. Kuuntele oikein tarkoin nyt. Ja ymmärrä rivien välistä. Elis, oletko sitä mieltä, että korkeassa asemassa oleva henkilö voi ja saa elää avioliitossa, joka tuottaa hänelle vain häpeää ja pilkkaa? Onko hänellä siihen oikeus? Olivat nyt aika ja tavat miten ennakkoluulottomat tahansa. Ei ole, teidän majesteettinen. Hänellä ei ole oikeutta vaarantaa korkeaa asemaansa. Eikö siinäkään tapauksessa, vaikka tuo tuskallinen leikkaus, jota kutsutaan avioeroksi, tuottaisi hänelle aivan kuolemantuskia? Mutta häpeästä irtautuminen ei voi tuottaa tuskaa, päinvastoin. Tämä on siis sinun sissin vakaumuksesi. Ehdoton vakaumukseni. Niin varsinkin kun kaikki oikein ajattelevat ihmiset tervehtivät sellaista tekoa mitä suurimmalla mielihyvällä. Bien. Très bien, Elis. Sitten menet heti ja jätät avioeroanomuksesi. Hovisaarnaaja Taube hoitaa kyllä loput konsistorissa, oletko ymmärtänyt? En siis, pitääkö siis minun? Pitää juuri sinun, oletko ymmärtänyt? Kyllä olen teidän majesteettinen. Hyvä. Mene sitten ja vapaudu häpeästä ja naurettavuudesta. Eihän se leikkaus voi tuottaa mitään tuskaa. Sitten Elis, älä unohda hoitaa valtiopäivämiesvaaleja. Kruunuvoutien ja pastorien sinun pitäjissäsi pitää työskennellä kaikin keinoin. Kaikin keinoin, ymmärrätkö? Nyt ei jätä mitään sattumanvaraan enää. Niin olen lakannut uskomasta rehellisyyteen ja totuuteen ja sen sellaiseen. Viime vaaleissa kielsin käyttämästä tunnusteluja ja lahjoja, nyt käsken käyttämään niitä. Sen ovat minulle opettaneet kokemus ja Anjala. Ymmärrätkö? Kyllä teidän majesteettinen. Passi. Valtiopäivämies Olsson. Tervetuloa talooni, rakas Olsson. Siinäpä harvinainen vieras. Kuulepa nyt, Olsson, minä haluaisin pyytää sinulta erästä palvelusta. Suosion osoitusta, jos niin haluat. Ja sitten erästä tiedonantoa. Jos saan alkaa tiedonannosta, niin pääsen ehkä suosioon sitten. Ai, mikähän se olisi? Onko se ehkä salaliittoa? Ehkä olet mukanakin? Varjelkoon. No, sitten aloitamme suosion osoituksesta. Olsson, sinä olet suuri kyky. Ja vaikutusvaltasi tunnet paremminkin kuin minä. Tahdotko ottaa vastaan puheenjohtajan nuijan säädyssäsi, jos pyydän oikein kauniisti? Toiset tulevat niin kateellisiksi, että... Toiset? Ketkä toiset? Kuka? Färsenkö? Sehän juuri on tarkoitus. Minä olen rabulisti Olsson. Minä olen demokraatti. Aatelin mies.
Vauva aateli piha ja vapaa maan ensimmäinen kansalainen. Olen sorrettujen puolustaja, Rousseau on oppilas ja Voltaire. Yhteiskuntasopimus, le contrat social on yöpöydällä, se on evankeliumin. George Washington on ystäväni. Benjamin Franklin ihanteeni, sellainen minä olen. Nuo sanat majesteetin lausumina hämmästyttävät minua hiukkasen. Etenkin kun olen kuullut maisteri Tuuridin julistavan samoja tai samantapaisia. Ja se mies ei ole juuri kuningasmielisyydestään tunnettu. Niin maisteri Tuurid ja minä olemme tässä maassa ainoat, jotka tahdomme johdonmukaisesti kannattaa uusia ajattelutapoja. Vai etkä voi syyttää minua kuningasmielisyydestä, vai voitko? Niin, minä en osaa selittää tätä asiaa enää äkkiä. Mutta tällä hetkellä, kun useainvalta taas alkaa kasvaa, tarvitsemme juuri kuningasta, joka on hyvin kuningasmielinen. Kas niin. Nyt minä tunnen Olof Olssonin tässä käteni. Olsson, tiedätkö mitä? Täällä kävi äskettäin eräs henkilö, joka tahtoi tehdä sinut epäilyksen alaiseksi minun silmissäni. Joka vihjaili, että sinä et pelkästään ole välinpitämätön, vaan kuulut jopa tyytymättömien puolueeseen. Minäkö? Aha. Lausuttiinpa sellainenkin ajatus, että sinä Se on olisit... tuo Pekliinin nimiluettelo, josta juuri aioin puhua. Mikä Pekliini? Onko hän taas mukana pelissä? Anteeksi teidän majesteettinen, mutta tämä käy vähän liian nopeasti minulle. Minä olen tottunut auraan, eikä sitä käännetä keskellä. Ja, meillä on aina kiire. No mikä luettelo se on? Sanalla sanoin sitten, järjestääkseen mukaan kuninkaalle juhla vastaanoton, johon on ilmoittauduttava. Kenraali Pekliin antoi nimiluettelon kiertää. Ja jotta en ilmaisi epäluulojeni luettelon todellisesta merkityksestä, annoin kirjoittaa nimeni ratsumestari Nuustemin nimen viereen. Mutta vakaumukseni on, että nuo nimet kuuluvat henkilöille, jotka vehkeilevät kuningasta ja hallitusmuotoa vastaan. Siinä on nyt ketun jälki. Siinä meillä nyt on Pekliin. Kuule, voitko muistaa joitakin näiden lojaalien kansalaisten nimiä? Joitakin muistan. No. Liljehorn, von Engerström, Ribbing, Horn. Ei mahdotonta. Ankarström. Taas se. Lähetä kuriiri Liljensparren luo. Käske häntä heti pidättämään kenraali Pekliin. Teidän majesteettinne poliisimestari Liljensparre on odotushuoneessa. Tja. Ja hän saa tulla, kun ensi kerran soitan. No. Niin, Olsson. Palatkaamme sen tämän lähtökohtaamme. Muista aina palata lähtökohtaasi, kun istut puhemiehenä. Katso, muuten ne puhuvat sinut pyöryksiin. No, tahdotko ottaa vastaan puheenjohtajan nojen, jos pyydän oikein kauniisti? Tahdon kyllä, mutta... Ja tahdot palvella kansan ja vapauden asiaa? Mieluummin kuningasta. Se on aivan sama asia. Teidän majesteettinne, sanojen arvo muuttuu aikojen kuluessa. Sanat tulevat kaksimielisiksi, vihdoin monimielisiksi, lopulta epäselviksi. Minä en osaa selvittää tuota sanojen vyyhtiä, mutta sille asialle, jota olemme luvanneet palvella, pysymme uskollisina. Ja sitä luokkaa, jossa olemme syntyneet, emme petä, mutta luvattomia keinoja kaihdamme. Hyvin puhuttu. Kyllä sinä osaat, kun tahdot. Olsson, mene puistoon nyt vähäksi aikaa. Ja sitten vieraakseni illan juhlaan. Teidän majesteettinne. Olsson. Älä koskaan luota kehenkään ihmiseen. En teidän majesteettinne. En luotakaan. No, mitä uutta kuuluu kaupungilta? Onko rauhallista? Ei, teidän majesteettinne, siellä on levotonta. Ja mitä se on? Kerro. Pekliin vai? Jospa se olisikin vain hän, mutta siinä on muutakin. Niin, no kerro. No kuinka kertoisin? Sitä ei näe, sitä ei kuule, mutta sen tuntee. Sitä ei voi käsin tavoittaa. Uusia ajatuksia, uusia oppeja. Sitä sanotaan kai ajan hengeksi. Niin minä en usko henkiin. Ovatko ne tuo maisteri Tuurillin oppeja vai? Mies on jaarittelija ja puoli hullu. Aika hauska sitä paitsi. Pariisin tapaukset. Ne minä kyllä tunnen, ne ovat vaan pelkkää pintakuohua. Puhukaamme nyt vähän omista asioistamme, Liljensparre. Pyydän, että heti käsket pidättämään kenraali Pekliinin ja toimitat tarkastuksen hänen talossaan. Tulee tapahtumaan, teidän majesteettinne. Erikoisesti pyydän sinua hakemaan käsisi erään määrätyn luettelon, jossa on tiettyjä nimiä. Kenraali Pekliinillä ei milloinkaan ole vaarallisia papereita hallussaan.
Silloin minä olen paremmin perillä asioista. Luulenpa, että Liljespää on vähän väsynyt ja kaipaa lepoa. En suinkaan, teidän majesteettinne. Silloin menet heti ja pidätät kenraali Becklinin. Kyllä. Mitä haluat? Teidän majesteettinne, paroni Becklin on pyytää vastaanottoa. Becklin, kuuletko? Kuinka julkeata? Niin, hän saa tulla kun soitan. Becklin. Ei, tämä on hävyttömintä julkeutu, mitä olen elämässäni nähnyt. Becklinin taktiikkaa. Odotapas ukkosoni, kyllä minä kohta olen oppinut taktiikkasi. Me kirjoitamme promemoriaan, että mä nyt puhu sivusuun. Linsberg, sinä menet tuonne oven taakse ja kuuntelet, että kuulet joka sanan, sillä sanasota tästä syntyy. Muita asioita Becklin ei käytä. Mitä luulet hänen tahtomaan? Miltä suunnalta hän hyökkää? Sano. Todennäköisesti hän tulee tarjoamaan joitakin vaarallisia salaisuuksia, jotka eivät ole lainkaan vaarallisia. Niin. Hänen asianaan tietysti on torjua itseensä kohdistuva vaara. Suojautua toisten selän taakse, vaikka nuo selät kuuluisivat hänen parhaille ystävilleen. Tee tilaa nyt, Liljespää. Tee tilaa nyt. Minä luulen minun käteni vapisee. Se on pirun mieheksi. Minun täytyy ottaa johto nyt, muuten hän puhuu minut pyryksi. Tableau. Hyvää päivää, vanha ystävä. Tarjoa baronille tuoli. Minulle on yhtä iloista kuin odottamatonta nähdä baronia Istukaa, baroni. Hyväpä herra, tarkoin mitä parhaiten. Minulla on niin kunnia tervehtiä häntä satamassa. Mikä suo minulle ilon tavata baronia täällä Haagassa? Teidän majesteettinne. Tulen anojana. Sepä harvinaista. Baroni ei usein tulekaan anomaan. Täytyy siis olla painavia syitä. Valtiota koskevat syyt ovat painavia. Baroni harrastaa valtiota, sen hallitusta ja yhteistä hyvää. Jatkakaa. Tietty mielipide, jonka vasta päättynyt Venäjän sota on aiheuttanut. Ottakaa paperi esille, vaan älkää kainostelko, baroni. Levoton mieliala on saatava asettumaan. Puhukaa ymmärrettävää kieltä, baroni. On saatava rauhoittumaan. Siksi joukko teidän majesteettinen uskollisia alamaisia on päättänyt ilmaista alamaisia tunteitaan pitämällä julkiset juhlapäivälliset. Niin. No missä juhla pidetään? Suuressa pörssisalissa. Mutta juhla ilman juhlavierasta olisi... No, pitäisikö minun olla mukana? Sepäs oli. Siinä koko anomuksen. Antakaa luettelo tänne. Eikö se ole mukana? Tietysti. Ei. Olenpa tainnut unohtaa sen. Ei tee mitään. Kyllä me saamme siitä selon. Minulla on erittäin taitavia kadonneiden tavarain etsijöitä. Poliisikunnassa on kokonainen osasto vaan tätä varten. Minun tarvitsee vain sanoa sana Liljensbergille, niin hän kyllä hakee sen esille. Teidän majesteettinen en luule sitä tarpeelliseksi. En minäkään. Miksi? Teidän majesteettinen ei luule niin. Koska me voimme kirjoittaa uuden. Niin voimmekin. Istukaa tähän kirjoituspöydän ääreen, baroni. Ei toki, se on liikaa. Istukaa, baroni! Kirjoittakaa. Liljehorn. Nuorempi. Niin. Klaas Horn. Klaas Horn. Von Engelström. Ei Ankarström ensin. Minua erityisesti ilahduttaa nähdä Ankarströmin nimi. Hän on erityinen ystäväni ja hänen appensa, joka on Venäjän palveluksessa, voi suorittaa meille erittäin tärkeitä palveluksia. Minne nyt, baroni? Kas kun minä aivan unohdin, että minullahan on luettelo hatussani. Ottakaa tänne.
Tämähän on kaunis luettelo. Sanokaa terveisiä ystävillenne, kyllä minä tulen. Ai pitääkö minunkin ehkä kirjoittaa nimeni tuohon? Gustav! Omakätisesti. Eikä saa jäljentää tämä. Mielihyvin, teidän majesteetti. Ehkä te itse? Minulla on vähän kiire. Pyydämmekö Liljensparraa? Se mies kelpaa jäljentämään. Liljensparraa! Majesteettinen. Kas päivä, oletko sinä täällä? Jäljennä tämä luettelo. Ehkä asessori Liljensparrea haluttaa olla mukana juhlassa. Varmasti. Hän tulee mielellään kaikkiin baroni Peclinin juhliin. Ehkä hän saa ottaa joitakin ystäviä mukaansa. Jaa, niin monta kuin vain haluaa. Ja niin lujakätisiä kuin voi. Jos vaikka haluaisitte vangita minut. Ei toki, baroni Peclin vain vangitaan. Mutta hänet päästetään aina vapaaksi. Jaa, koska hänet havaitaan aina viattomaksi. Viattomaksi todistusten puutteessa, niin. Niin, todisteet, teidän majesteettinen, nehän ovat koko oikeudenkäynnin ydin. Joku luulee saaneensa kätensä täyteen kouriin tuntuvia todistuksia ja kuitenkin häviää kaikissa oikeusasteissa. Tiedän erään roiston. Minäpä tiedän erään ketun, joka 30 pitkää vuotta yritti vetää oikeutta nenästä, mutta joka kuitenkin lopulta tahtui omaan häntäänsä. Se kun jäi oven väliin. Minä tiedän hanhen. Baroni Peclin odottaa ulkona, kunnes lista on jäljennetty. Sanokaa terveisiä ystäville. Kyllä minä tulen. Minä vien kyllä perille. Minä tulen niin kuin juhlan kunniavieraan ja kuninkaan tulee. Kuninkaallisesti, sanalla sanoen. Niin, kuninkaallisesti. Sinä saatanan kettu. Tämä on hävyttömintä julkeutta, mitä olen elämässäni nähnyt. Liljensparre, vangitteko minä hänet? Ei, teidän majesteettinen. Se vain lisää hänen kansansuosiotaan ja tekee hänet sitäkin vaarallisemmaksi. Hän on lukenut minun papereitani, minun promemoriani, jonka kirjoitin hänen käyntiään varten. Ei nyt on mitta täysi. On ihmisiä, joiden mielestä kuninkaan murha on oikeutettu. Eikö nyt kuningas silloin saisi murhata yhtä roistoa? Katsotaan, hän on lukenut minun promemoriani. Minä kirjoitin tähän kettu. Ja siihen hän on omalla kynälläni lisännyt ja hanhi, satu, oman kirjoituspöytäni ääressä. Enkä voi syyttää häntä, joutuisi vain naurunalaiseksi. Liljensparre. Mene nyt kaikkien kaupungin ravintoloitsijoiden luo. Käske heitä keksimään esteitä. Ei. Tanskan sota pelastaa minut tästäkin juhlasta. Kuule, luuletko, että tässä nyt on kaikkien salaliittolaisten nimet? Kyllä minä luulen niin. No miksi he antavat luettelon minulle? Osoittaakseen, kuinka heitä on paljon ja sillä tavoin herättääkseen pelkoa. Nuhteettomia miehiä vai? Klaas Horn. Kustaan ystävän Fredrik Hornin poika. Hänen, joka johti kaartia vuoden 72 vallankumouksesta. Ei tämä pahoittaa mieltäni eniten. Ajattelen nuori mies, nuorukainen, jolla on mitä ylevin ajatustapa. Kauttaaltaan ihanteellinen, runoilija, oppinut. Mitä he tahtovat minusta? Mitä minä olen tehnyt? Miksi he vihaavat minua? No ja. Mene nyt, Liljensparre, mene nyt. Mihin toimenpiteisiin ryhdytään nimettyjä vastaan? En minä tiedä. Ei kai mihinkään, en minä tiedä. Ei voi tehdä mitään. Hänen majesteettinen joku tulee. Ja kuka se on? Hänen majesteettinsa kuningatar. Kuule, mitä minä nyt teen? Kuule, minä menen lepäämään muutamiksi minuuteiksi. Sano kuningattarelle, että hän odottaa muutamia minuutteja vain. Aivan muutamia minuutteja vain. Sano näin, kuningattar. Hänen majesteettinsa on pyytänyt ilmoittamaan, että hän saapuu muutaman minuutin kuluttua. Täälläpä on tyhjää. Vaikka hänen majesteetillaan on niin paljon ystäviä. Niin, paljon heitä on. Mutta minkälaisia? Minun mieheni on kuitenkin paras. Niinpä hän onkin joutunut epäsuosioon. Ja tuo tunnoton Arnfelt on noussut niin korkealle, että hän on ajanut minut pois huoneistostani Tukholman linnasta. On tilanteita, joilla voi sanoa mitä pahempi, sitä parempi. Älkää valittako, majesteetti. Tarkoitat, Anne-Charlotte, ettei syytä tarvitse etsiä? No kun se on ilmeinen.
Sitä paitsi Tanskan sota on riittävä syy teille majesteetillenne palata perheensä luo. Kun minä kuulen sinun puhuvan, Charlotte, olen voimakas, mutta heti kun minä jään yksin. Älä jätä minua, kun hän tulee, sillä minä pelkään häntä. Hän tavoittelee edelleenkin Tanskan kruunua, johon minulla on jonkinlainen perimysoikeus. Mutta hän pelkää minua. Olkaa rauhassa, teidän majesteettinne. Minä olen otellut ennenkin hänen kanssaan, enkä menestyksettä. Jos minä selviän tästä, on se sinun työtäsi ja kunnia on sinun. Kunnia on vähäinen, mutta nautinto suurempi. Minä menetän poikani. Ottakaa hänet mukaan. Isänsä luota. Ei, se särkisi poikani nuoren sydämen. Sellainen paranee nopeasti. Sinä olet hirveä, Anne-Charlotte. Sinulla ei varmaan ole sydäntä ollenkaan. Ei olekaan. Senpä vuoksi minä selviänkin voittajana kaikista sydämen kamppailuista. Kaikista. Hyvää päivää, puolisoni. Että elävänä saan ilon nähdä teidät jälleen on silmissäni pelkästään onnellisen sattuman ansiota. Te näytätte kukoistavalle, madame. Siitä päättelen, että kaipausta ei voi verratakaan omaani. Kuinka voi poikani? Oppikurouva Söderheim, suokaa anteeksi, minä en huomannut teitä. Olette varmaan kasvanut sitten viime näkemään. Varmaan tehnyt uusia valloituksia. En venäläisiltä ainakaan. Aina yhtä sukkela ja iskuvalmis. Ei, minun olisi pitänyt ottaa teidät mukaan Venäjän sotaan. Niin, minä en ainakaan olisi laskenut aseita, kuten muut upseerit. Kuninkaan jalkoihin tarkoitatte? Ei, teihin olisi voinut luottaa niin parhaaseen ystävääni. Uskollisen Eelikseni, uskolliseen puolisoon. Apropos, oletteko muuten tavannut Eeliksen? En tänään, mutta... Oi, ja hän istuu tuolla ja odottaa teitä. Minua? Niin, hänellä on erittäin tärkeää asiaa teille. Mitä se voisi olla? Minäpä vähän kielin. Eelis on kirjoittanut uuden näytelmän, jossa teillä on pääosa. Ei hän. Onko hän se? On. Se on hyvin dekoltee. Tulkaa. Hei, rouva Söderheimia luokseni. Minusta hänen on mentävä. Miehensä luo, missä hänen paikkansa on. Enkä voi kuvitella, että te rakas puolisoni haluaisitte erottaa vaimoa ja miestä. Vai kuinka? Madame, onko teille jotakin toivomusta esitettävänä? Yksi ainoa. Sanokaa se. Että saisin vapauteni takaisin. Mikä vapauden? Onko teiltä puuttunut vapautta luonani? Olenko vaatinut teiltä tiliä teoistanne? Niistäkään, jotka ehkä ovat ylittäneet tavanomaisten rajat. Kun teidän majesteettinne kerran haki avioliiton purkamista, saivat ystävänne sen estetyksi ennen kaikkea siksi, että pelkäsivät sotaa Tanskan kanssa. Nyt kun tämä sota on jo puhjennut, ovat olennaiset esteet nähdäkseni poissa. Teidän majesteetillenne on kai yhtä tuttua kuin minullekin, että avioliittomme aikoinaan järjesti salainen valiokunta ja Venäjän keisarina, ottamatta vähäkään huomioon henkilökohtaisia tunteitani. Kun me molemmat sillä kertaa suostuimme tähän, annoimme uhrin, joka on maksanut meille henkilökohtaisen onnemme. Eikö tieto siitä, että kumpikin olemme uhrautuneet yhteisen hyvän vuoksi, voi ylläpitää rohkeuttamme, kunnes malja on tyhjennetty pohjaan saakka? Eikö meillä ole muitakin kuin valtiollisia syitä kantaaksemme taakan loppuun asti? Eikö pojallamme ole oikeus vaatia, että hän saa kasvatuksensa vanhemmilta, isältä ja äidiltä? En minä voi vastata noin moneen asiaan samalla kertaa. Pyydän saada vapauteni. Minkä vapauden? Kysyn vielä kerran. Olemmehan molemmat sitoneet itsemme perhesiteen. Ja minä olen luopunut vapaudestani perustaa toisen perheen. Minä, niin kuin tekin. Ette ymmärrä minua, Siiro. Madame, me emme ole koskaan ymmärtäneet toisiamme. Enkä ole kysynyt teiltä salaisuuksiamme. Kun pyysit tätä kohtausta, oli ainoa tarkoitukseni kysyä toivomuksia. Te olette kuullut ainoan toivomukseni, Siiro. Madame, te tiedätte, että minulla kerran oli sama toive. Silloin ette tahtonut. Nyt en minä tahdo. Kaikki vain Venäjän tähden. Ei. Se aika on ohi, jolloin Venäjän ja Englannin lähettiläät valitsivat valtiopäivämiehemme ja nimittivät valtioneuvoksia. Niin Venäjähän se antoi isällenikin Ruotsin kruunun. Ja minulle puolison. Ne ajat ovat olleet ja menneet, ja se on nyt minun pienoinen ansioni. Vaikka se on pyritty unohtamaan.
Jopa siinä määrin, että viimeistä Venäjän sotaan ei ole ymmärretty, vaan sitä on kutsuttu petokseksi. Äskettäin eräs hovirunoilija vertasi minua Kustaa Vaasaan, joka vapautti maan vieraasta sorosta. No, minä hymyilin kun luin tuota, mutta ehkä imartelussa sentään oli jonkin verran perää. Ellen minä väärin muista, karkoitti Kustaa Vaasa tanskalaiset. Niin. Ja nyt Kustaa kolmas karkoittaa heidät. Ja silloin minulla on kunnia olla ensimmäinen, jonka teidän majesteettinne karkoittaa. Ensimmäinen tai viimeinen, madam, mutta te olette Ruotsin alamainen. Alamainen? Niin, teidän majesteettinne alamainen. Ja nautitte kaikkia niitä oikeuksia ja vapauksia, joita minä 1772 vallankumouksella olen kansalaisilleni hankkinut. Katsommeko keskustelu päättyneeksi? Mieluimmin ainiaaksi. Sen olemme sanoneet niin monta kertaa, madam. Mutta vaikuttaa siltä niin kuin pieni riita silloin tällöin tekisi tehtävänsä sovittaakseen meidät jälleen. Tai eroittaakseen meidät vielä enemmän. Vielä enemmän? Bravo. Madam, ennen kuin nyt eroamme vielä enemmän, haluaisitteko sanoa minulle, miksi vihaatte minua? Madam, muistan, että itkitte, kun lähetin kamariherrani Ekolsundiin kertomaan teille onnistuneesta vallankumouksesta. Eräänä heikkona hetkenä tunnustitte, että kyyneleenne oli aiheuttanut pettymys, koska ette uskonut minun pystyvän miehekkääseen tekoon. Siitä hetkestä saakka olette vihannut minua, madam. Sillä te rakastitte naisellisuutta minussa. Ja naisellinen minusta oli tullut taas sen vuoksi, että minua oli liian kauan kasvatettu hameiden ja koruompeleiden parissa. Sille en voinut mitään. Te rakastitte, mutta halveksitte. Sillä hienotunteisuutena oli silmissänne vaan kunnioituksen osoitusta, jota kuitenkin halveksitte. Ja kun sitten käyttäydyin niin kuin mies, piditte sitä raakuutena ja vihasitte minua. Minulla oli siis valittavana vihanne tai ylenkatseenne. Valitsin lopulta vihan. Te unohdatte, Sir, että yhdyselämässämme on yksityiskohtia, jotka täytyy unohtaa. Minä olen unohtanut ne. Mutta minä en. Siinä teette pahoin, madam. Madam, minulla on tärkeämpiä asioita toimitettavana ja olen hyvin väsynyt. En ole nukkunut 8 yöhön. Tulette Suomesta, Sir? Niin tulen, madam. Ahvenanmeren yli, omia kansalaisieni paeten. Ja vakuutan, että en ole onnellinen. Sota ja kuolemaan tuomitut odottavat minua. Sittenhän minulla on taas niskassani pieni salaliiton poikanenkin. Ja tuon kaiken otatte noin keveästi. Kukapa tietää. Madam, sallitteko, että soitan valtiosihteeriä? Hyvästi, Sir. Madam! Saanko esittää teille erään pienen pyynnön? Kernaasti. Poikamme tähden, säästäkää hiukan nimeäni ja mainettani. En pyydä paljon, en ansaitse sitä. Sir, minä en tiedä. Älkää sanoko mitään. Tehkää vaan niin kuin pyydän. Prinssin tähden. Kyllä. Kiitos siitä. Kiitos siitä. Baroni Armfelt. Sinä olet. No kuule, nyt minä lähden. Minä haluan sanoa hyvästi. Minä lähden ensin Taalainmaahan keräämään joukkoja ja sitten Göteborgiin. Kun tulen takaisin, sitten voimme muuttaa hallitusmuodon. Bravo! Odota, kunnes olen lopettanut Minkä? ohjeiden antamisen. Armfelt, ensiksi jätät huoneesi takaisin kuningattarelle. Ymmärrän. Sitten saa Ankarströmiä vastaan nostettu kanne raueta. Mutta sitä minä en ymmärrä. Ei ole tarpeenkaan. Kuten ehkä muistat, esitti Ruotsin kruunu Karle 12 kuoltua rahallisia vaatimuksia Görtsin perillisille. Omituista kyllä, toimikunta päätti työnsä toteamuksella,
että Ruotsin kruunu olikin velkaa Görtsin perillisille 70 000 riksiä. Koomillista. Pikemminkin traagillista, kun ottaa huomioon, kuinka paljon Görts sai kärsiä oletettujen varkauksien vuoksi. No niin, tätä velkaa eivät säädyt ole koskaan tahtoneet tunnustaa, Karle 12 vuoksi tietenkin. Nyt määrään sen maksettavaksi heti. Ymmärrän. Tant mieux. Ja sitten on kai lapsenmurhaajien vuoro. Aivan oikein. Painatat mietintöni lievemmistä rangaistuksista lapsenmurhaajille sekä koko perustelun. Mitäs papit siihen sanovat? Nordin ja Valknist hoitavat sen asian. No näkymättömät. Muista, että annat heidän toimia aivan vapaasti. Entä sitten huutoniekat ja kaupungin piiat? Papillon on jätkäklubin puheenjohtaja. Ja Baadin hoitaa piiat. Mikä on sitäkin helpompaa, koska juuri olen valmistellut lievempää palkollisohjesääntöä. Kuka levittää väärät huhut? William Sparre tietenkin. Epä hassummin suunniteltu, jos ottaa sen näytelmänä. No. Kukapa tietää. Ehkä kaikki onkin vaan näytelmää. Entä viimeinen näytös, onko sinulla se? Se tulee itsestään. Se tulee itsestään. Näin pitkälle olemme nyt päässeet. Kuningas lähti Taalainmaahan, ja kun hän jokaisessa kirkossa oli polvillaan rukoillut alttarin ääressä, hän taalaiseksi pukeutuneena puhui kansalle ja onnistui. 20 000 miestä tarjoutui, niin 6 000 se jäi. Ja ne ovat nyt Rottingholmassa Armfeltin käskynalaisina. Sitten hän matkusti Göteborgin johtamaan tuota oletettua Tanskan sotaa, josta ei tullut mitään, niin Preussin ja Englannin lähettiläiden esiintymisen jälkeen. Mutta nyt palattuaan Tukholmaan hän on kutsuttu koolle valtiopäivät. Nuo valtiopäivät olisi ratkaistava maan ja vapauden asia. Sillä vallankaappaus on päätetty ja yksinvalta. Ja Ankarströmillä on puheenvuoro. Olen edelleenkin sitä mieltä. Te puhutte liikaa. Täytyy asia selvittää, ettei vääryyttä tapahtuisi. Sitä ei voi selvittää. On leikattava vain. Odottakaa nyt! Ei. Kaikki hänen vehkelynsä ovat kuin itse pirun tekoa. Hänhän esiintyy kansan ja vapauden miehenä. Kukistaa herrat aatelittomien säätöjen avulla ja tekee itsensä yksin valtiaksi, joka on kaikkien 4 säädön yläpuolella. Ettekö näe, että hän näyttelee Mirabeauta ja sokaisee meidän silmämme? Hänhän näennäisesti suorittaa Ranskan vallankumouksen, hän, kuningas. Sehän on luonnon vastaista niin kuin on koko mies. Ankarström on oikeassa. Ei, hänen täytyy selittää kantansa. Puhukaa te. Minä odotan, kunnes hetkeni on tullut. Asia on nyt uskottava Rippingille, koska hän on ilmaissut hyväksyvänsä Ankarströmin mielipiteet. Ankarströmillä on vain yksi mielipide. Frappé. Lyökää. Näin ei minun tarvitse sitä sanoa eikä ilmaista, että olen hänen kanssaan samaa mieltä. Jos nimittäin osoittautuu, että toista suunnitelmaa ei voi toteuttaa. Toinen suunnitelma on Pekliinin ja tarkoittaa vain kuninkaan vangitsemista, viraltapanoa ja uutta valtiomuotoa herttuan ja kuningattaren hallitessa. Yksi kysymys. Tietääkö Pekliin äärimmäisyyssuunnitelmasta? Ei, eikä saa tietääkään. Pekliin luulee, että me metsästämme hänen laskuunsa, kun itse toimiikin meidän laskuumme. Toinen kysymys. Onko kellään teistä henkilökohtaista mielenkiintoa äärimmäisyyssuunnitelmaa kohtaan? Tarkoitan, aiotteko uuteen hallitukseen? Emme. Teemme vain työtä asia hyväksi. Siinä tapauksessa minä kuulun teihin. Ja tämän pyhän vapauden puun ääressä minä vannon. Älä vanno. Ankarström vihaa kuningasta. Vain se arveluttaa minua. Jos rakastaisin häntä, en olisi täällä. Olisiko sinulle mieluisampaa, että minulla olisi myötätuntoa vilpillistä kunniatonta Ilveliä valtakunnan vihollista kohtaan? Hän on valtakunnan vihollinen ja siksi iskekää. Ankarströmillä on henkilökohtaisia syitä. Jos minulla on myöskin henkilökohtaisia syitä, vahvistavat ne vain kutsumustani esiintyä yleistä nimessä. Ja koska minä en ole haaveilija, en anna epäselvien teorioiden viedä itseni harhaan, niin kuin maisteri Thurild, joka filosofoi vapaudesta, mutta lähtee maasta, kun kysytään toimintaa. Huvusta ei ole sinulle ennestään tuttu. Ei. Tämä on talo, jolla on perinteitä. Göran Persson kuuluu asuneen täällä. Hiljaa. No, portaissa liikutaan. Huuvustan kaikki ovet ovat avoinna epäluulojen hälventämiseksi. Se on varmaan Pekliin. Onko tuo vanha mies sopiva joukkoomme? Hän sopii hyvin kuninkaalle. Mihin kukaan muu ei tahdo ryhtyä? Siihen ryhtyy Pekliin. Minä näin eilen pilakuvan, missä kuningas ja Pekliin kantoivat jotakin korennolla. Mutta kun he olivat kääntäneet toisilleen selkänsä, niin en voinut tietää, minne päin oli matka. Ja nyt hän on täällä. Emme sano hänelle suurempaa päämääräämme, sillä sitä hänen pikkumaisuutensa ei käsitä.
Hyvää päivää, nuoret herrat. Mitä uutta? Ei mitään. Mitä kenraali tietää? Samaan kuin koko maailma. Ei ole mitään salaisuuksia. Täällä voi kuljeskella aivan huolettomasti. Olin illallisilla valtioneuvoston ja kenraalien joukossa. Siellä puhuttiin avoimesti kuninkaan vallankumouksesta ja vastavallankumouksesta aivan kuin seuraavasta näytelmästä. Kuinka kevytmielistä, kun on valtakunnan onni- ja onnettomuuskysymyksessä. Joo, sellainen on aika ja mitä vähemmän vakavuutta sen parempi. Vai mitä, Ankastra? En ymmärrä. Kuten tiedätte, minä itse jätin kuninkaalle niin sanottujen salaliittolaisten luettelon ja seurauksethan te tiedätte. Niihin kuului Ankastromin vapauttaminen, niin katsokaas. Kuningas on hyvin taitava pelaaja. Hän on hankala siksi, että hän ei koskaan noudata sääntöistä, paitsi hänen on hyvin helppo oppia. Tiedättekö, mitä minulla tapahtui äsken tuolla tiellä, kun olin tulossa tänne? Olin juuri sivuuttanut Karlbergin, kun eteeni ajoi juoksija valjakko. Siinä on kuningas. Mihin sinä olet menossa, vanha hammas, huusi hän. Huutstaan, minä sanon. Sano terveisiä salaliittolaisille, huusi hän ja katosi. Niin, te vain leikitte. No me pelleilemme vähän, keskelemme Köni ja minä. Hänellä on muun ansio. Hän ei ole pelkuri. On, sitä juuri on. Rohkeutta hänellä ei ole, mutta kerskailua hän harrastaa. Tiedättekö, en minä yhtään ihmettelisi, vaikka hän ilmestyisi tänne. Tänne? No, minä nyt vain luulen niin. Oletteko kuulleet, että hän aikoo tehdä Schröderheimistä arkkipiispan Menanderin jälkeen? Nyt hän touhua Eelikselle eroa rouvasta. No, eihän rouva tosin sopisikaan arkkipiispan istuimelle. No, sehän on ilveilyä. Mitään ei kunnioiteta, ei mitään. Onko kenraali Kurt kuinka pitkälle on päästy Pariisissa? Joo, on jätetty säätyvaltiopäivät ja siirretty kansalliskokoukseen. No senhän te tiedätte. Viime kuuleman mukaan on pallohuoneessa pidetty kokous, jossa on vannottu vala, ettei hajaannuta ennen kuin perustuslaki on muutettu. Se on vallankumousta. Miksi eivät sanomalehtemme puhu tästä? Siksi, ettei kuningas pidä vallankumouksista, paitsi silloin, kun hän saa itse panna toimeen niitä. No eikö ole enää painovapautta? Ei sitä, eikä mitään muutakaan vapautta. No, Riting rauhoittuu. Me katsomme, mitä voimme tehdä. Mutta minä en voi, kun hän ympärini väkivaltaa ja vääryyttä. Kun tunnen parhaimman sisimmässäni kääntyvän sitä vastaan. Jos kenraali Pekli nyt voisi ymmärtää meitä, luulen, että helpommin saavuttaisimme suuren päämäärän. Saanko lukea erään artikkelin alkusanat, että se koskee ihmisen oikeuksia. Kenraali saa jonkinlaisen käsityksen ajatustamme suunnasta. No, kyllä sopii, jos ei kestä kovin kauan. Koko ihmissuku tuntuu nyt heräävän harhoistaan, ikään kuin pitkän unen jälkeen, ja kysyvän itseltään, mitkä ovat oikeutesi? Silloin ajattelija vastaa. Ihminen vuodatti syntymänsä hetkellä verta tullakseen vapaaksi. Bravo! Kuka se oli? Se oli Lili Hurne, eikö ollut? Ei, hän käyttää tavallista erää. Luulen tuntevani sen äänen. Se oli hän. Kuningas. Nyt pojat kieli keskelle suuta ja muistakaa, että Hesteskuun mestataan tänään, ehkä tällä hetkellä Pakkaritorilla. Kas? Vanhoja ystäviä vai? Tai nuoria ystäviä tarkoitan sille. Kenraalihan tulee yhä vaan nuoremmaksi. Tässä teidän majesteettinen näkee salaliittolaiset. Tanssimassa kukkaissalon ympärillä vai mikäs puu teillä tässä on? Se on vapauden puu, teidän majesteettinen. Ai tällaiselta kuin se näyttää. No, kantaako se hedelmääkin? Hedelmiä, teidän majesteettinen. Punaisia hedelmiä. Apropos vapaus, tuo oli kaunista, mitä Klaas Hurn äsken sanoi. Kuka oli kirjoittanut sen? Aivan kuin itse olisin sanonut, niin? 20 vuotta sitten. No, mitäs sä nyt oikein vehkeilette täällä? Me vehkeilemme hallitusmuotoa vastaan. Aivan niin kuin minäkin. Siksipä soyons amis, sinä. C'est moi qui t'en convie. Pour plus qu'un roi, tout quelque chose. Prends un siège, sinä niin. Saamme vähän jutella. Niin, mutta ensin minun pitää esittää teille asiani. Ja kuten ehkä muistatte, sain vastaanottaa erään kutsun juuri ennen kuin lähdin Tanskan sotaan. Mutta valtiolliset syyt estivät minua osallistumasta tähän juhlintaan. Nyt, ja osoittaakseni, että minulla on hyvä muisti, kutsun teidät kaikki ylihuomenna Trottingholmaan, missä pidetään Fête Champêtre.
Haluatteko tulla? Se on liian suuri kunnia, teidän majesteetti. Teille vai minulle? Meille tietysti. Kenraalin häveliäisyys ei koskaan kiellä itseään. Mitä sanovat nuoret herrat? Se majesteetti- merkitsee suostumusta. Tervetuloa siis ylihuomenna. No, kertokaapas nyt jotakin ennen kuin lähden. Onko kenraali kuullut jotakin uusia huhuja? Kyllä. Kerrotaan, että Hesteskuun mestataan tänään, ettei porvaristo pidä vahdinpitoa piikkipihassa kunnianaan. Sepä oli ilkeä huhu. No, mitä muuta vielä? Kerrotaan, että Karle Herttua on perääntynyt laivoinen Karlskruunaan, että kuningas sen vuoksi aikoo vangita hänet. Kuka levittää tällaisia vääriä huhuja? Lilian Sparre tietenkin. No nyt on minun vuoroni. Oletteko kuulleet, että Ankarström on menettänyt nuorimman lapsensa? Emme. Ja että vapaaherratar Peklin on karannut rakastajansa kanssa. No se on huhuja vain nämä. Eihän, onko hän karannut? Silloin sanon kuin sulla. Olen pelastettu. Oletteko kuulleet, että Schröderheimit eroavat? Ei, mutta että rouva on... Onko täällä huoneessa kissa, kun täällä tuntuu niin omituiselta? Ei täällä ole kissoja, teidän majesteettinne, mutta kerrotaan Göran Perssonin kummittelevan. No eikä nyt päivällä sentään. Hän oli hyvin merkillinen mies. Ja huono neuvonantaja. Huonolle kuninkaalle. Nyt lopetetaan. Tervetuloa siis ylihuomenna. Tottingholmaan. Lähtö ei ollut yhtä onnistunut kuin tulo, mutta sellaista sattuu suurellekin näyttelijälle. Kuunteleeko hän? En ihmettelisi. Onko totta, että kapteeni on menettänyt lapsensa vai oliko se julmaa pilaa? Ei se ollut pilaa. Tämä oli julmaa tehdä sitä pilan aihe. No niin, voimmeko nyt puhua asiasta? Kenraali Peklin, menettekö ylihuomenna Drottningholmaan? No, menen tietenkin. Menettekö te? Menenkö? Niin totta kuin elän. Niin totta kuin kuninkaan pitää kuolla. Mitä? Onko kysymys murhasta? Tietysti. Ja sen te uskallatte sanoa minulle. Minä en ole murhaaja. Sallikaa minun poistua joukosta. Liian myöhäistä. Silloin ilmiannan teidät. Sen olette jo tehnyt, joten sekin on myöhäistä. Ajattelet, että hän on näin pettää itseäni kertakaikkisesti. Kenraali Peklin, menkää ja tehkää järjestelytyönne valmiiksi ylihuomiseen mennessä. Sillä silloin alkaa kuninkaan hajoitustyö. Ja minun myös. Hyvä luoja, sekoitetaanko minut murhatyöhön? Minut, jolla ei koskaan ole ollut muuta kuin lojaaleja pyrkimyksiä isänmaan parhaaksi. Älkää puhuko niin paljon, hyvä herra. Lähtekää ja toimikaa. Ja toimikaa nopeasti, täsmällisesti ja kieroilematta. Jos katsotte aiheelliseksi pettää meidät, niin muistakaa, että pistooleissani on 2 piippua. Uhataanko minun henkeäni? Minä panen omani alttiiksi. Menkää pian. Minä tahdon pois tästä. Tästä ette pääse pois. Ajatellaan, että noin nuorten miesten pettää itseäni tällä lailla. Eteenpäin. Taakse ei saa katsoa. Eteenpäin. Hyvä on. Olette oikeassa. On vain yksi tie, mutta minä en tahdo joutua kiinni. En tahdo mestauslavalle. Ajatelkaa Hesteskuuta. Juuri tällä hetkellä putoaa hänen päänsä siksi, että hän tahtoi pelastaa pienen poloisen isänmaansa joutumasta perikatoon erään lainrikkojan ja ilveilijän takia. Uskonne on hyvin suuri, nuoret herrat, ja se vain varmistaa minua päätöksessäni, joka on nyt peruuttamaton. Hyvästi Glashorn, Haaveilija, hyvästi Rebing, Ylimys, hyvästi Ankarström, Brutus, brutaali Brutus. Tähän ei ole mitään lisättävää. No siis, ylihuomenna. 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 No, saimme siis rauhan. Minkä rauhan? Tanskan kanssa tietysti. Ja sitä seurasi
kotirauha. Vain niin. Madame, voitteko sanoa, montako ristipistoa vastaa yhtä timanttipistoa? Ja en osaa sanoa. Kuinka tulitte ryhtyneeksi koruompeluun, Sir? Äitini opetti minua. Sitten miellyin siihen. Osaan niin hyvin ajatella, kun ompelen. Ja tunnen, että minulla on langat käsissäni. Sinä olette halveksivan käsitöitä, madame. Melkeinpä. Minä kun opin niitä juuri kunnioittaakseni naisen työtä. Jaa. Uhrautuminen on kiitollista. Baden. Voit mennä sanomaan soittajille, että he saavat alkaa. Kutsu samalla paroni Armfeldt. Minä nyt, madame? Minä en halua tavata paroni Armfeldtia. Teillä on varma vaisto. Vainota ystäviäni antipatiallanne. Vaisto. Papillon. Vie pois tämä kehys. Milloin juhlat alkavat? Ne ovat jo alkaneet, mutta koska tämä on maalainen juhla, ei ole mitään hovimenoja. Kaikki etiketti on jätetty sikseen täksi päiväksi. Kaikki etiketti. Ja tavanomainen mässäily alkaa pimeän tullen. Niin. Silloin minä lähden kaupunkiin. En usko komentajan avaavan nostosiltaa enää tänään. Niinkö? Saammepahan nähdä. No, raportti. Pian. Onko taalalaisrykmentti täällä? Täällä, kaikkialla. Tässäkin talossa? Kaikkialla. Kellarissa, kanttonissa, kappelissa, tornissa, kaikkialla. Ovatko Fersen ja Dier tulleet? Eivät ole. Eivät ole tulleet? No heidän täytyy tulla. He ovat aivan liian ovelia. Sitten se ei käy tänään. No huomenna sitten, valtakunnan salissa. No, mutta kaikki voi epäonnistua jo. Sinulla on epäilyksiä. En ole varma. Oletko nähnyt Bekliiniä? Hän kävelee tuolla kesäteatterissa Hurnin ja Ribbingin kanssa. Niin, olen itse kutsunut heidät. Mutta miksi olet kutsunut Ankarströmin? Ankarström, onko hän täällä? Hän näytti kutsukorttia. Väittää saaneensa sen Hurnin luona Hyvystassa. En minä nähnyt häntä. Mutta tunsi hänen läsnäolonsa. Hän oli verrannalla. Kuinka uskaliasta. Mitä Ankarström ja sinun välillä oikein on tapahtunut, kun tuo alituinen viha? Oletko nähnyt Schröderheinia? No hän on kuin talvikärpänen erottua rouvastaan. Ja rouva niin kuin ampiainen. Ilman pistintä. Kuuluu odottavan aviotonta lastakin. Ei, sekin vielä. Miksi et vangitse salaliittolaisia? Mitä se hyödyttäisi? Saisi vangita vaan liian monta. Alimmasta aatelista ylimpään saakka. No entäs sitten? Kuule, mene kutsumaan Ankarström tänne. Minä haluan puhua hänen kanssaan ilman todistajia. Aiotko lumota hänet? Ja tahdon tietää, miten vastustajani näkevät asian. Huomispäivän vallankaappauksen harjoitus. Haluan kuulla heidän vaikuttimia ja perustelujaan. Voidaksesi vastata heille huomenna? Jos hän pystyy vakuuttamaan, että olen väärässä, à la bonne heure. Sitten hän ei pysty. Mutta jos hän pystyisi, Kaarle Herttu alkoi uskoa, että Anjala miehet olivat oikeassa. On eroa Kaarlella ja minulla. Mennä nyt. Jos haluat kuunnella keskustelua, niin tee se. Tuolta sisältä jostakin. Onnea. Sulottare, bravo. Abba Megaira. Milloinka kauneus ja sulo hurjan kostonsa johtajakseen vehmaudessa maalaisjuhlan, misetsivät vain Flora ja Cupido pesää kisalleen kerkeälle alla kukkalehväin. Tyranni itsevaltias kun maata ohjaa. Tuntisitpa lemmen armaan väkivallan sun herras liikaa lempöyttä halveksuisit. Oi suuri Keesar, sä varo idus marttipäivää. En marssia mä pelkää. Pelastuksen aina toi mulle sota rauhan pettäessä. Vaan Venus, milloin Marsin hurjaa liittyy, on siinä vaara. Sä varo idus marttipäivää. Oi Keesar. Megaira oli rouva Schröderhän. Tub. Kuinka Schröderheimien avioeron käy? Rouva pyytää mielettömän suuria lunnaita, tai vahingon korvausta. Ja vaatii, että hänen vielä syntymätön avioton lapsensa on laillistettava.
Kävisiä laatuun, että rouvat huvittelevat, mutta kun he myöskin tahtovat säilyttää yhteiskunnallisen arvonantonsa ja vaatia rikoksensa laillistetuksi, niin... Niin no, sekin vielä kävisi laatuun, mutta kun he vaativat, että mies saa häpeää heidän palstasteluistaan. Te jutusta lyhyt nyt. Lindesberg, onko kaikki valmiina huomista varten? Majesteettinen, kaikki teidän majesteettinen. Mutta Olof Olsson on sairaana. Sairaana? Hän on kai syönyt liikaa lahjonta aamiaisella. Passei. Teidän majesteetti. Mitäs sinä nyt valehtelet? Kuulkaa minua ja uskokaa minua tämä ainoa kerta. En koskaan enää. Mutta kun puhun totta. Silloin vasta oikein valehtelet. Siir, henkenne on vaarassa. Sitä se on aina. Niin kauan kun on kattotiiliä, huonosti kengitettyjä hevosia ja vesistöjä. Teidät aiotaan murhata. Aiotaan. Eikö sitä ole tehty niin kauan kuin muistan? Eikö ole murhattu kunniaani? Ja puolisoni kunniaa? Eikö lastani ole murhattu äidin kohdussa? Mitä vielä on jäljellä? Henkenne, majesteetti. Niin totta kun seison tässä ja minä voin mainita nimiä. Niin minäkin. Peklin on numero 1. Ei suinkaan. Silloin en olisi tässä. Kuulkaa minua. Mene tiesi, vanha naari. Hirtto nuora odottaa sinua. Uskokaa taivaan tähden. No onko sinulla suhteita taivaaseenkin? Se on hän. Armpelt? Ei, tuo toinen. Se on hän. Teidän majesteettinen on kutsunut minua. Minä olen. Akaström, nimesi ympärillä on viime aikoina tihentynyt eräänlainen kuuluisuuden sädekehä. Ja sinusta on tullut ikään kuin tyytymättömien puhemies. Voitko nyt tässä ominaisuudessasi kertoa minulle mielipiteesi, jotka tuntuvat nostamaan sinut jonkinlaiselle jalustalle? Lyhyesti, mitä tahdotte minusta? Miksi vihaatte minua? Mitä olen tehnyt teille? Sen teidän majesteettinne tietää itse. En! Kautta kunniani! Akaström, katsotko sinä olevasi jonkinlainen kansanmies? Katson. Mm-hmm. Mutta kun sinulla äsken kapinallisen puheesi vuoksi oli kuolema edessäsi, lahjoitin minä sinulle henkesi. Mutta roskaväki, jonka asiaa ajoit, sylki päällesi ja pahoinpiteli sinua julkisella kadulla. Mitä se merkitsee? Luuleeko teidän majesteettin, että minun käsitykseni oikeasta tai väärästä horjuttaa ymmärtämättömän kansanjoukon typerä käyttäytyminen? Tahdotko jonkinlaista abstraktista oikeutta? Sitä oikeutta, joka osaa pysyä erillään henkilökohtaista vastenmielisyydestä. Niin, ja henkilökohtaisista eduistakin. No yhdellä sanalla, mitä vihaat? Yksin valtaa. Pidätkö useain vallasta sitten? Pidän. Sillä useat silmät näkevät enemmän kuin kaksi. Useat tahdot tyydyttävät useampia toiveita ja tarpeita. No sinä ainakin tiedät, mitä tahdot. Niin. Mitä teette, jos suoritan vallankaappauksen? Ei sellaista sanota. Tiedätkö, että aion antaa aatelittomille säädyille enemmän vapautta kuin niillä nyt on? Tiedän kyllä. Mistä sinä voit sen tietää? Mistä? Se on yhden tekevää. Mutta jos antaa takaisin jotakin siitä paljosta, mitä on ottanut, jää aina loput anastuksesta jäljelle. Anastuksesta? Niin! Sinä olet kaltaisesi, Jakob. Saat mennä. Jakob. Olen tehnyt sinulle vääryyttä kerran. Kauan sitten. Sen olen unohtanut. Mutta älä koskaan unohda, että olen lahjoittanut sinulle henkesi. Sen hengen olen valmis lahjoittamaan suurelle asialle. Olisivatpa ystäväni samanlaisia kuin vihollisen, olisin pitkällä. Nyt ovat asiat hullusti. No mitä nyt? Voit mennä, voit mennä. No. Bastilli on vallattu ja poltettu. Roskaväki on vanginnut kuninkaan, vienyt hänet Versaillesta Pariisiin. Vankina? Niin. Sitäkö varten minun vieraani riemuitsevat?
Minun Versaillesani. Onko kaikki valmiina huomista varten? Kaikki. Mutta Olof Olsson on kuollut, niin kuin tiedät. Kuollut. Niin minä kuulin, että hän oli sairaana. No kuulen, käyttäkäämme hyväksi ruumista. Hänet on haudattava Riddarholman kirkkoon, aivan niin kuin Olof Håkansson. Sitten Fersen, De Geer ja muut kutsutaan hautajaisiin. Jos he eivät tule, on roskaväki heidän ikkunaruutujensa kimpussa. Jos he tulevat, saavat he kuitenkin roskaväen kimppuunsa. Kuule, eikö voisi levittää huhua, että hänet on myrkytetty tai jotakin sellaista? Nyt olet kyynillinen, Gustav. Niin, nyt olen kyynillinen. Yhtä kyynillinen kuin kaikki muutkin. Bastilli on vallattu ja poltettu. Kuningas Kustaa III pystyttää yksin vallan. Niin, sen hän tekee. Ja täällä suoritaan vallankumouksen minä. Mikä paranoksi, mikä kepponen. Nyt menemme katsomaan kansaa. Ja sitten? Sitten tanssitaan. Olet jumalallinen joka tapauksessa. Lorua. Sinua täytyy ihailla, vaikka halveksiikin sinua. Ja minua vihataan, vaikka minua rakastetaan. Siinä on järkeä. Sinut täytyy ottaa sellaisena kuin sinä olet. Minä olen sellainen, miksi olen tullut. En ole tehnyt itseäni. No, koska Fersen ja De Geer eivät ole tulleet, voit lähettää taaralaisrykmentin pois. Vaikeata tehdä sitä huomaamatta, mutta minä yritän. Niin, huomaamatta ei, mutta heidän täytyy mennä pois, etteivät herättäisi pahaa verta. Parasta tehdä se ennen kuin he tulevat juovuksi. Suljenko ovet? Ei. Ei minä haluan, että kansa saa nähdä, että heidän kuninkaallaan on luottamus. Taaralaisrykmentti. Että heillä ole mitään pelättävää, eikä mitään salattavaa. Et cetera. Sorti. Riisun naamio, Ancelot. Elis. Niin, tässä on Elis. Miksi et ilmoittanut minulle ennen kuin jätit avioerohakemuksen? Voi lapseni. Minä olen yrittänyt puhua sinulle 13 vuotta, mutta sinulle ei saanut puhua. Sitä paitsi tämä ei ole minun työtäni. Ai, kuningas kostaa. Min? Ja kostaminenhan on merkkinä siitä, että häntä on loukattu. Onko kaunista kostaa? Onko kaunista loukata? Mistä sinä olet syyttänyt minua? Et mistään. Mutta sinä, se ei ollut kaunista, koska se ei ollut totta. Olen sanonut, että olet laiminlyönyt minua ja se on totta. Ancelot. Kun menin kanssasi naimisiin, minä tein sen saadakseni itselleni puolison ja kodin. No, me olimme puolisoita alussa. Sitten syntyi lapsemme, jonka luona aina minä istuin, sinä tulet koskaan kotona. Sitten lapsemme kuoli ja minä jäin aivan yksin. Nyt sinä, joka olet laiminlyönyt perhettäsi, puolisosi, kotia, lastasi, nyt sinä syytät minua laiminlyömisestä. Meidän olisi pitänyt erota jo aikoja Niin, sitten. olisikin pitänyt. Mutta sinä et tahtonut sitä, koska valtiosihteerin puolisona olit saavuttanut asemasi hovissa, ja sitä sinä et tahtonut menettää. Menettää? Niin. Nytkö tiedät, että sinut nyt on karkoitettu hovista? Onko? Hovikansleri on laatinut kirjelmän. Se on sinun kostosi. Ei. Minä en kosta, koska minä olin ainoa, joka ymmärsi sinut oikein. Minä tiesin, että et ollut syntynyt kotia, vaan katua varten, ja sille ei voi mitään. Minut on karkoitettu hovista. Tästä hovista, joka kaunistus olen ollut. Etkö tiedä, että hovissa nyt on toinen, paljon kauniimpi, paljon sukkelapuheisempi ja paljon nuorempi kaunistus. Nuorempi. Niin, sinä olet nyt 36 ja hän on vasta 19. Elis, minä tahdon elää enää. Noin minäkin sanoin 13 vuotta. Mutta minun täytyy vaan kestää sitä kurjuutta. Nyt on sinun vuorosi. Ja nyt sinä riemuitset. En, koska minua surettaa nähdä kauneuden katoavan. Ja kyllä, koska minä nyt voin hengittää vapaasti tietäessäni, että maailmassa on myöskin oikeutta. Oliko sinuakin varten oikeutta? Oli. Muuten minähän voisi puhua niin kuin minä puhun nyt. No, minä olen saanut osani eukkoseni. Minä olen puolittain epäsuosiossa ja kokonaan puilla paljailla. Elis, minä olen hyvin onneton. Niin minäkin. Ja siksi minä ymmärränkin surusi. Onko hän jättänyt sinut? On. Minä en juuri itke.
Ansalot, Raukka. Gustavin aurinko laskee ja me joudumme varjoon. Mutta täytyyhän yönkin joskus tulla. Hyvää yötä, ystäväni. Hyvää yötä, Elis. Minua ei enää ole. Kuitenkin minä olen vielä tässä. Minä seison omalla haudallani. Ristinä omalla haudallani. Naamio kädessä. Paljastettuna. Vaikka komedia on päättynyt, kukaan ei taputa käsiään. No, mistä on kysymys? Niin, mistä? Puisto on tyhjennettävä. Puhutaan salaliittolaisista, tiedätte, herra valtiosihteeri. Mitä vaadin? Sinä olet luultavasti kuninkaan ainoa ystävä. Niin mene hänen luukseen, osoita hänelle, että hän on vaarassa. Osoita hänelle... Herra! Kuningas tietää olevansa vaarassa. Hän nukkui viime yön suuressa makuuhuoneessa, jossa oli henkivartijoita. Ja kuitenkin hän hypähti pystyyn joka kerran, kun kello löi. No, uskokaa siis vihdoinkin, että nyt on tosi kysymyksessä. Niin, nyt on tosi kysymyksessä. Mutta hän ei saa näyttää uskovansa sitä. Tiedätkö, onko taalalaisrykmentti täällä vielä? Ei, he ovat marssineet luuveta kohti. Kuka on käskenyt? Kuningas itse. Tämä on paadin hyvä luoja. Mene kuninkaan luo. Pidä häntä silmällä, varoita häntä. Mene, juokse. Minä juoksen. Täällä siis sentään olemme. Uhkapeli, joka voi onnistua. En ymmärrä, mitä sen tarkoittaa tällä uhkateolla. Etkö? No niin, koska meidät kuitenkin vangitaan, on parempi, että se tapahtuu tänään kuin huomenna. Jos se tapahtuu tänään, mikä on taktillinen virhe, meillä on kaikkien myötätuntopuolellamme huomenna. Mitä nuo ovat? Häväistyskirjoitus. Mitä se koskee? Siinä on se vanha juttu, uusia lisiä vain. Kuningattaresta kun? Ja prinssistä. Hän on sentään ihminen, jolla on ihmisen tunteet. Invoittavaa. Koska väki päästetään sisään, niin... Ja nuo ovat hänen ystäviä. Kas vain, siinähän on Pekliin. Mutta kuinka totiselta hän näyttää ja pelokkaalta, sitä en ole nähnyt koskaan ennen. Pekliinkö pelkäisi, silloin ollaan pitkällä. Hyvää iltaa, hyvät herrat. Mitä kuuluu? Sitä ei kukaan tiedä. Olemmeko yksinään? Ei ole varmaa. Minusta tuolta salaoven takaa kuului rapinaa. Älkää puhuko niin kovaa sitten. Kuningas on voittanut puolelleen 3 aatelitonta säätyä ja lisäksi maan marsalkka. Sitten saamme yksin vallan. Taaskin. Mutta yksi toivo on jäljellä. Sanokaa se. Papisto kuuluu olevan ostettavissa. Sitä en usko. 50 000 hopeariksillä. Ei meillä ole niin paljon rahaa. Arkkipiispa ei myy itseään. Minä vapautan hänet syytöksestä. En minäkään usko sitä. On vain yksi keino. Yksi. Ja se on? Pidättää kuningas. Missä? Täällä. Milloin? Nyt. Hän voi tulla koska tahansa. Se on kyllä ainoa tapa. Ehkä. Minä menen ennen kuin hän tulee ja katson, mitä voimme tehdä. Pidätelkää häntä täällä hetkisen.
Hyvät herrat. Yksin valta. Salaoven takana on varmasti joku. Ehkä. Ne, jotka tulevat vangitsemaan meidät. Hän tai me nyt on tosi edessä. Hän tai me. Kuuletko kellon, joka tikittää viereissä huoneessa? En, mutta kuulen kuninkaan punaisten kengänkorkojen kopseja. Pidä varasi. Jos voit sen kuulla, silloin sinulla on. Ei vain tuota salaovea olisi. Puhu jonkun kanssa. Nyt hän pysähtyy. Takin silkkisisuste kaisee. Jos voit sen kuulla, silloin sinä olet. Tässä silmänräpäyksessä ratkaistaan Ruotsin valtakunnan tulevat vaiheet ja kuningashuone. Kuningashuoneen on ratkaistu jo. Ulkona on mennyt pilveen. Entä jos tulee sade? Silloin juhla on pilalla. Ja puisto tyhjenee. Luuletko, että Peklin voi tehdä jotakin? Hän ei yleensä ole neuvoton. Niin, koska Fatsen ja Diana Kas eivät niin? ole tulleet, siirretään kaikki huomiseen. Mutta teidän majesteettinne... Ei ole aikaa nyt, ei ole aikaa nyt. Ai niin. Herrat tulevat vähän myöhään. Ollakseen kutsuttuja kuninkaan luo. Teidän majesteettinne, kun valtakunnan säädyt huomenna kokoontuvat, oli meillä... Olimme aikoneet käyttää kallista aikaa. Koska tulitte muuttaneeksi päätöstä? Tärkeä kirje pojaltani Pariisista. Ai mitä hän kirjoittaa? Bastilji on vallattu ja poltettu. Niin sen tiedän. Kreivi Fersen. Tahdotteko sulkea ovet? Alkaa sataa. Kreivi Fersen? Sulkekaa ovet. Onko täällä laisrykmentti teillä? Ei, he ovat marssineet Luuveelle, sinähän käskit niin. Onko porvariston upseeria täällä? Sinä et halunnut kutsua heitä. Onko puistossa väkeä? Kaikki ovat menneet sisälle sadetta pakoon. Achfeld, katso noita kahta. Mikä heillä on mielessä? Tuijottavat ovelle niin kuin odottaisivat jotakin. Heillä on miekat. Niin kai. Puistosta kuuluu askeleita, kannuksia ja miekkoja. Herrat saavat mennä. Tapaamme huomenna. Huomenna. Mitä se oli? Näytti omituiselta. Arfeld, jätä minut. Mutta vartioi ovia. Tahdot olla yksin. Tuo häväistyskirjoitusko. Oletko nähnyt sen? Minä olen lukenut sen, se on hirveä. Se on kauheata. He ovat varastaneet poikani. Kuinka hänestä voi tämän jälkeen tulla kruunun perillinen? Se on kauhea. Minä jätän sinut. Se on kauheata. Mutta sille ei voi mitään. Ei. Sille ei voi mitään.
Tekö sinä olit, madame? Minusta tuntuu, kun... Sir, oletteko sairas? En ole sairas. Olen yksin, kovin yksin. Madame, saanko esittää teille vähän omituisen pyynnön? Madame, tahtoisitteko pitää seuraa minulle tänä iltana? Jos tyydytte seuraan. Tahtoisitteko? Todellakin. Minusta tuntuu aivan niin kuin olisi juuri välttänyt vaaran. Tai niin kuin minua uhkaisi vaara. Niin kuin te olisitte pelastanut minut. Tai niin kuin minua olisi uhkaamassa jokin vaara. Madame, pitäkää minulle seuraa. Puhukaamme muusta kuin huomispäivästä. Tehän tiedätte, mitä huomenna tapahtuu. Luulen, ettei kukaan tiedä sitä siinä. Tarkoitatte asian päätöstä, erittäin hyvin sanottu. Ei, kukaan ei tiedä sitä. Paitsi minä. Sir. Madame, minulla oli syntyessäni onnenlakki. Ja minulla on keesarin onni. Keesarin onni. Eikö ollut eräs Brutus-niminen? Eikö ollut eräs Brutus-niminen? Loistavaa, madame. Oli eräs Brutus-niminen tosiaan. Ja niin kauan kuin Keesar totteli kuningattarensa hyviä neuvoja. Ja kuningatar. Kuningatar on pelin voimakkain ja paras nappula. Ja sen tehtävänä on suojella kuningasta. Madame, tahdotteko suojella minua? Teen sen aina, Sir. Ette aina. Eikö ollut eräs Brutus-nimiä? Loistavaa! Loistavaa, madame!